Tämä toinen kivi on parisataa metriä tuosta edellisestä. Ja tätä ei ole noteerattu sillä tavalla uhrikiveksi kautta toista, mutta kyllä me huomasimme tämän silloin Timo Miettisen kanssa. Olitko sinä Aimo pannut tätä merkille? En ollut pannut. Joo, merkille. Niin me pantiin se merkille heti ja minun mielestä tämä ehdottomasti otettava huomioon. Ja tässä on piirteitä, jotka nyt kannattaa nyt asettaa pohdittavaksi, miksi tässä on toinen kivi ja minkälaisen vaikutelman sinä Aimo yleisesti sanot geologina tästä kivestä? No, tämä on hieman samantapaista, mutta hieman hienorakeisempaa graniittia kuin mitä tuo kivi tuolla. Ja tässä on semmoinen 7 tai 8, vähän että miten lasketaan, niin noita aluskiviä tuolla. Ja tämä on jonkun verran kosteammassa paikassa, että tuonne alle muodostuu myöskin lammikko, jos tässä nyt on vähänkään pidempiä sateita. Siinä oli lammikko edellisellä kerralla ja silloin kun me täällä olimme arkkipiispa Leon kanssa. Ja Leo totesi, että tämän kiven juurella juuri ne sanat, että ei tässä ole kysymys mistään uskontojen ristiriidasta, vaan konfrontaatiosta, vaan eri kerrosten kohtaamisesta luonnossa. Ja hän katsoi, että erittäin hyvin sopii sellaisia reittiä järjestää ja tukea pyhiinvaellusreittejä, joissa on mukana näitä luonnonuskonnon muotoja. Ja tietysti sitten Heinävedellä nämä luostarit. Minulla tuli mieleen tässä tämä sama asia, johon tuossa edellä jo viittasin, että on kaksi kiveä. Ja että useassa paikassa on kaksi kiveä, lähekkäin kaksi kiveä, niin ei se ole sattuma. Että kyllä siinä silloin ollaan varmaan tämän dualistisen perusasetelman kanssa tekemisessä, joka liittyy siihen, että on hyvä ja paha ja on Jumala ja vastaluoja, luoja ja vastaluoja, mutta erityisesti, että on mies ja nainen. Ja tämä jännitys miehuuden ja naisuuden välillä ja sitten siihen liittyvät tekijät. Ja tämä tämmöinen pohdiskelu on varmaan ollut näiden ihmisten mielessä, jotka täällä olleet ja sen seika seuraamme, kun ei osanneet tämmöistä biologisesti selittää moniakaan asioita, ne vaan tapahtuvat. Ja lapsia syntyi ja ihmisiä kuoli ja sitten mieksi ja naiseksi tulo, niin sen seikan noteraaminen näyttää olevan varhaisissa kulttuureissa se, että on miehille ja naisille ollut erilaisia initiaatiomenoja ja paikkoja. Ja sitten nämä vahvasti erottiset nimet, joita täällä Heinävedelläkin on aika paljon, jos just tämä Ukko Akka ja nuo häpynimet esimerkiksi ja tämmöiset, niin viittavat sieltä, että tämä on ollut kiinnostuksen kohteena. Ja arvatenkin on ollut myös sellaisia menoja, joita on tytöille tehty. Mutta onko sitten niin kuin ne ollut sitten eri kiveä äärellä, sitähän me emme tiedä, kun ei voida kysyä keltään, joka niitä muistaa. Mutta monet kansat järjestävät eri paikoissa eri sukupuolten initiaatiomenoja. Ja nyt silloin voisi olla tämmöinen, jos tuo toinen on ukkokivi, niin minusta tässä nyt tulevat tässä kivessä ehkä tällaiset naiselliset piirteet eri puolilla enemmän esille. Tässäkin on minusta semmoinen mumma tuossa ja tuossa. Tässä on saatettu siis initiaatiovihkimys toimittaa naissukupuolen edustajille. Ja onko siinä sitten tarvittu nainen sitä tekemään? Nämäkin kiinnostaa hyvin paljon nämä asiat. Siis veri ja veren liikuttaminen. Ja siinä varmasti on pantu merkille tämä ensimmäiset menstruaatiot. Ja sitten nämä ei saanut nämä naiset olla mukana rituaaleissa. Ja rituaaleja itse asiassa järjestetäänkään opinukilaisten kansojen keskuudessa.
jos joku paikalla menstruoi, niin hänen on lähettävä sieltä pois. Tai sitten minä olen ollut läsnä tilanteessa, jossa oli kaksi naista meidän tutkimusseurassa, kaksi miestä. Ne tulivat kysymään shamanin johdolle miehet meiltä, eikä naisilta, että nyt, mitenkäs näiden naisten laitat, onko niillä nyt menstruaatio menossa? Ei me tiedetä, ottakaa selvää. Että jos niillä on menstruaatio menossa ja ne verta liikuttaa nyt, niin heidän on lähettävä pois tästä kylästä, kun rituaalit huomenna alkaa. Ja meidän piti selvittää se sinä iltana, kysyttiin. Että ne ei kysyneet, siis niiltä vaimot ei mennyt kysymään, näitä nämä miehet kysy, nämä porouhrin laittajat meiltä, että miten tämä asianlaita on. Ja me selvitettiin se ja sen jälkeen rituaalit tapahtuivat, mutta naiset olivat aina tässä poissa siitä, mistä verta liikutettiin. Ja ne eivät saaneet olla läsnä lähelläkään siinä, missä siis teurastettiin. Ja tämä on semmoinen seikka, joka liittää juuri naisen, joka tekee naisesta vaarallisen ja arkaluonteeseen. Mutta sitten taas oli mielenkiintoista se, että kun kiersi se votkaryyppy siellä, niin nämä naiset, jotka on jo sen iän ohittaneet, ne saivat huikan. Mutta näiltä muilta se meni ohi. Heille tuotiin se. Miksi? Niin he eivät enää ole vaarallisia. Siis se isoäiti ja Fokla. Mutta ne nuoremmat tytöt ja äidit siinä niin, ja tämä meidän kenttätyöntekijämme jäivät ilman. Että tämmöistä se on. Että siinä kun veri liikkuu ja veri on esillä ja verta uhrataan ja verta sekoitetaan ja erittäinkin se otetaan aina se lämmin veri siitä votkan kanssa. Niin täällähän on aika lailla ollut samantapaiset ne menot. Niin minusta tuntuu, että tämmöisen kahden parikiven olemassaolo voi liittyä tällaiseen seikkaan. Tämä päätelmä pohjautuu tämmöiseen vertailevaan etnografiseen uskontotieteelliseen tietoon. Ja tällä hetkellä vielä voimassa oleviin tapoihin ja menoihin sekä uudella että vanhalla mantereella Australiassa, Afrikassa, Etelä-Amerikassa, Keski-Amerikassa, Pohjois-Amerikassa, alkuperäiskansojen keskus esiintyneet. Että tämmöinen ajatus mun mielessäni tässä on ollut, että mä en näkisi, että tämä porukka olisi nyt, miksi sen olisi tarvinnut molemmilla kivillä touhuta. No, tämä on ollut eri menoja. Miksi näillä on häpylämmi, ukonlammi? Siellä on varmaan se häpylämmin äärellä on ollut naisten menoja ja ukonlammin äärellä miesten menoja. Ukon virta, akan virta. Ukon vuorella on tehty muoto ja sitten havukkavuorella on tehty toisia. Ja siksi tämä on myös tämä kalliotaiteessa näkyy tämä erotiikka. Myös eläinten kanssa. Et sehän Astuvasalmellakin se Astuva Artemis, niin sehän tanssii siinä suoraan niin kuin peuran turvan edessä. Täysin alasti. Kädessä on rumpu ja jousi. Se on metsästystanssi. Et ne on niin tuttavallisen lähekkään toisiaan siinä, että siinä on isoja ja pieniä peuroja ja Suomessa ei vaan ole tämmöisiä artemiksia kovinkaan paljon. Ja sitten vielä mitä karhuun tulee, niin meillä ei ole majesteetillistä karhua, mutta meillä on kymmenkunta tämmöistä pentukarhua. Eli tämän parittelun tulos näkyy kalliotaiteessa. Ja nämä on vasta noterattu nyt vasta kun ruvettiin näkemään, että kun ihmeteltiin myyriä, mitä ne on nämä pikkuset, nehän on pikkukarhun pentuja. Sehän on kaikista tärkein hetki se, että jääkö karhu elämään. Että tämmöisen luennon minä tässä pidin teille. Mitäs mieltä on? Ihan järkevä. Tuntuuko mahdollista? Joo, ei mitenkään mahdotonta. Koska kyllä yleensä niin kaikilla niin sekä miehille että naisille jonkinmoiset menot on järjestetty. Ja tällä hetkellä just nyt kun intiaanikansat monet niin kuin heräävät henkiä näiden
jonkun hammaslääkärin lapset yhtäkkiä haluavat mennä, tai professorin lapset Apache-intiaani seremonioihin, niin ne järjestetään nyt nimenomaan initiaation menona korvaamassa tätä katolista tai protestanttista rippikoulua. Ja se on nyt semmoinen trendi, ja siellä ja niitä järjestetään nyt ympäri Yhdysvaltoja ja Kanadaa jo tällä hetkellä. Svet yleistyy, Svet Lodge, siis tämmöinen hikimaja. Halutaan näihin vanhoihin palata, kun on kieli menetetty. Niin nyt me kuitenkin ollaan näitä. Mennään ne initiaatiot läpi. Sen jälkeen saan rakastaa ilman syyllisyyden ja synnin pelkoa. Niin kuin eräs intiaani sanoi. Perustellessaan sitä, miksi hän lähettää lapsen tämmöisen. Että he saavat rakastaa ilman synnin ja syyllisyyden pelkoa. Ei voi sen selkeämmin sanoa. Ja sitten kun ne tulee sieltä leiriltä, niin pidetään juhlat. Ja he arvostavat sitten, jos he löytävät parinsa myös, ellei samasta, niin jostakusta muusta intiaaniheimosta. Tämmönen aika on nyt. Kurki vai haukka? Palokärki. Hän on tuolla. Joo, tässä korppikin kuuluu. Joo, niinpä se onkin. Niin annetaan mennä tämä ääni nyt tuonne koneeseen. Mikä on tuommoisen shamanin tai noidan merkitys esimerkiksi tämmöisessä luonnon kulttuurissa ja yhteisössä? On juuri se, että hän voi herkistyä ja kuunnella luonnon ääniä, seurustella luonnon kanssa. Ja shamaani pystyy linnun kanssa lirkuttelemaan. Karhun kanssa keskustelemaan. Ja siksi hän on siellä vähän erillään siellä omassa kodassaan siellä pohjoisessa nurkassa lähellä sitä pyhää rekeä, että hänellä on siellä tilaisuus kuulla ääniä kertoa mitä nämä puhuvat. Ja mä nyt vaan sanon tässä, kun tuossa tuli tuo palokärki, että mä koin tämän hetken pyhyyden.
Samaa mä olen kokenut useasti, että ei tämä sattumalta tullut tämä.